vastaa Willis Ochieng. Kenialaismaalivahti, joka pahasti, ikävästi loukkaantui viime kauden ollaisessa tilanteessa. Nyt oli saada kyllä Inter ilmaisen maali tähän alkuun. Kärjessä. Tuli siis viime kaudella. Aho ja Ramirez, Paajanen, Nyman. Ykköspallon Gassi jää vähän pitelemään päätään. Dujilo. Kroatialainen saa Ojalan vastaansa. Dujilo. Nikkari. Nyt on ollut kyllä aika paljon pitkää palloa sieltä Interin puolustuksesta. Toistaiseksi. Dujilo. Aho purkupalloja kauemmaksi. Nyt sitten tulee sellainen. Roth taistelee siellä rajan tuntumassa. Ei vielä Veikkausliigamaalia. 10. Sellainen nimi, että siihen sortuu. Siihen. Kennedyltä pallo kohti Grothia. Dujilo. Tikano. Jos nyt Janssonin eleistä ja käsimerkeistä on jotain päätellä, se voi olla juuri niin, että Draxma joutuu vaihtoa nyt kohta sitten tekemään. Kyllä se näin taitaa olla. Ei peliä pysty jatkamaan. Paajanen. Kahden valkopaidan välistä. Paus. Ainakin nää Interin kausiohjelma. Ensimmäisen puolituntisen aika lailla pelistä ulkona, eikä Interkään nyt tätä vasenta laitaa käyttänyt juuri lainkaan. Ne hyökkäykset nyt mitkä tulivat, niin sieltä Nikkari Ojalla laidalta, eli oikealta. Pääsisi. Sanevuori keskittää suoraan ykkösestä. Kennedy ei pääse palloon. Painen oli myös tuossa tilanteessa. 2,5 minuuttia jäljellä ensimmäistä puoliskoa. Paajanen. Ramirez. Nyman. Uudelleen Ramirez. Paajanen. Paajanenkin ottaa vähän isompaa vastuuta. On alkanut liikettä löytyä. Ja Inter joutuu pelaamaan loppuun asti miehen vajaalla. Ei tuossa tilanteessa Olofssonkaan nyt enää voi kyllä helposti todeta, että IFK tämän johtonsa ansaitsee maalipaikkoihin, pelitilanteisiin nähden. Niitä on ollut huomattavasti enemmän. Keskustaan, vaikkakin aikamoisella riskillä. Ainakin Inter yrittää pelata se keskustakin kautta. Heti kun ne Perttoud on tullut, niin alkaa ainakin olla yritystä pelata tuon keskikenttäkin kautta maassa, eikä pelkkiä roiskaisuja. Asia pystyssä. Kuinka kauan se on sitten eri asia. Jälleen hieno pelastus. Seuraavana vuonna 2007 sai niin ikään polvivamman ja Veikkausliigassa ei ainakaan edelleen muistini mukaan ole jatkamaan. Nuorena poikana hyökkääjänä pelannut Arajuuri. Nyt puolustaja. Arajuuri, joka kampsin osumalla. Maariahaminalaiset ovat 3 pisteessä kiinni. Dujilo katkaisee. Nyman. Dujilo. Aho. Wolfson on päästä väliin. Nyt taistelee hienosti Aho. Ja vierailijoiden vapari.
10 minuuttia vielä jäljellä. Inter on melkeinpä pelannut täällä jälkimmäisellä puoliskolla paremmin mitä ensimmäisellä, vaikka sillä on yksi kaveri siis ulos ajettu. Tietysti tässä nyt on niin lähietäisyydeltä Simonetsä pääsee laukkomaan, iski ensin Suomen mestareita vastaan. Ei yhtään hassumpi aloitus. The ball back to the goalkeeper, Gustav Landsberger. Trying to organize the attack. The team from Ola. With a big chance for Atletico Madrid a couple of minutes ago. On the 11th minute. And now we see a clear chance. Sergio Gontan lost the ball. Sasha Attilainen. Papas. Pressing tactic. Well, he's setting the pace here at the Big Glove Holding Arena. A clash. We can see now in the replay how two players were fighting for the ball. Marte Duilo. Seems he hit Atletico Madrid defender's head with his nose. Cesar.